Päivää. Elikkä mä oon tosiaan Tekila ja tänään ihan pyynnöstä mulle kysyttiin, jos kurkattais Photoshopiin ihmeelliseen maailmaan, kun suomenkielisenä ei ole hirveästi näitä NS-opetusvideoita. Tosiaan itsekin opettelen vasta ohjelman käyttöä. Osaan kyllä, tai niin, osaan. Mä tiedän voinko sanoa, että osaan, mutta olen tehnyt jo kuvia itse tai muokannut kuvia. Ja tossa tuli sit pyyntönä vaan, että jos lähtisin tekemään tämmöstä esimerkki kautta opetusvideo vähän suurin piirtein, käydä yleisimmät asiat läpi ensiksi. Elikkä täällä on leijeri. Itse käytän leijerityökalua. Näen siitä kaikki leijerit, mitä on käytössä. Historia. Saa hyvin pois, jos tekee jonkun virheen. Navigaattori. Itse käytän. Sitten täällä on ihan tyypilliset jutut. Mutta pääasiassa mä käytän brussia ja tuota maskia tuolla. Jos kutsun videon aikana maskia, niin se on toi nyt, mikä on niinku hiiren alapuolella. Siinä on maski. Mut ei mitään, tosiaan otetaan tuolta. Niin. Parannetaan vähän kuvanlaatua ensiksi tai tarkennetaan siitä. Katsotaan mitäs nää tekee. Otetaan tonne, saada vähän tummuutta enemmän tohon silmän ympärille. Sitten tosiaan puhuin siitä värin vaihtamiseksi. Otetaan tuolta nyt vaikka sinertävä. Sininen on hyvin kaunis ainakin silmien värissä. Varsinkin tommonen jäänminttu tai tommonen. Tehdään uusi leijeri tohon päälle, kun ei tietenkään tohon alkuperäisen päälle viitti. Nyt jos teen tän videossa, että suurennan tätä brussia, niin teen sen ihan tosta Alt-painikkeesta näppäimistöstä ja hiiren oikealta vääntämällä. Sitten lähdetään piirtää silmän päälle. On törkeästi vaan. Mitään säästelemäti. Noin. Sitten otetaan tuolta normaalin tilalle, vaihdetaan nyt vaikka overlay. Näkyy hiukan paremmin tosta läpi. Tehdään maski siitä. Painetaan tosta, saa alkuperäiset valkoisen ja mustan värityksen. Ja aina kun otetaan toi maski tuolta valittuna leijereihin, maski tosiaan valittiin tuolta siihen, niin täytyy olla brussi käytössä ja mustalla värillä lähtee pois, niin kuin näkyy. Ja jos mä nyt vetäisin tuolla vaikka liikaa tohon, niin sit ei muuta kuin toi puolesta kääntää värit toisinpäin, että se on valkoinen. Saadaan maalattu toi kuva takas. Ja sit on pyyhitty just. Eli Photoshopilla ei kannata käyttää pyyhekumia. Käyttää vaan. Itse käytän tätä maskia ja brussia, kun tosiaan jos vetää vahingossakin liikaa, niin sen saa aina todella helposti takas sieltä otettu. Nyt kävi just niin kuin mä epäilinkin, eli tuli liikaa otettu tuolta. Palautetaan sitä. Ja vielä vähän tuolta pois. Noin. Nyt tästä tähän saakka tuolta. Sitten otetaan
hardness mahdollisimman pieneksi vaan. Vedetään nämä reunat. Se häviää toi reuna tollain hienommin toho, eikä se ole ihan niin kartta, tämmönen terävä. Saadaan vähän sitä sulatettu paremmin itse kuvaa. Sitten otetaan tuolta mustuainen takas näkyviin. Tai pupiili. Noin. Otetaan kauempaa vähän miltä se näyttää nyt. Se näyttäisi tuolta. Tosiaan. Sitten voisin tähän samaan videoon vielä näyttää teille vaikka tämän leimasemen tarkoituksen. Tässä kun muuten zoomailen, niin käytän tosiaan kontrollia plussaa näppäimistöstä, ei mitään sen ihmeellisempää. Ja tää brussin suurentuminen tapahtuu ihan tosta alttia. Hiiren painike pohjaa ja vetää hiiri. Tää uusi leijeri tonne ja noin. Sitten mä otin tuolta koneelta, kopioitin kuvan ja mä tuon sen nyt tänne. Ctrl V. Se on siinä. Mä panen Ctrl T-tä Shiftin pohjaan, niin mä saan suurennettua tätä kuvaa. Ja mä haluan sen tohon mustuaiseen. Kas noin. Otetaan valinta pois. Sitten otetaan tuolta Magic-työkalu. Painetaan tohon mustaan. Klikataan pois Deletestä. Nyt se on tuossa silmässä. Ctrl D, saadaan toi valinta pois. Nyt me voitaisiin tää laittaa tuolta normaalista overlayhin. Liikutetaan vähän. Eteen sille niin sanotusti hyvä paikka siihen. Noin. Otetaan vähän päkkiä. Sitten mä otan tämän pohjan, kopioin, otan siis layerista kiinni, raahan tuohon uuden layerin päälle, mä saan siihen toisen layerin, vietsin tonne ylös, vapautan, no meni tosta piiloon niin kuin näette, teen maskin siitä, otan brussin käyttöön, otan tän täältä hellävaraisesti esille. Noin. Siinä on silmä muokattuna. Ja tosiaan tää silmämallina toimiva henkilö. Jääkö tänään nimettömäksi, ehkä tulen joskus mainitsemaan vielä hänestä joskus ehkä. Se ei ollut lupaus. Aletaan leveleitä vähän. Säädetään tuo kuvan tummuus tuolla muuttuu. Noin. Sitten voitaisiin koittaa miltä kuva näyttäisi vaikka mustavalkoisena. Siitä. Ja tässä on nyt sitten, että mitä värejä halutaan korostaa. Kuinka tummina ne ilmenee tonne kuvalle. Vähän kaiken näköistä suoraan säädettyä. Noin. Palataan nyt tota vielä. Joo. Otan
OKta. Tähän videon loppuun mä heitän kuvia, mitä mä oon itse tehnyt. Ja tosiaan melkein kaikissa kuvissa, mitä mä oon vääntänyt, niin mä oon käyttänyt niissä maskia. Jossakin vaivautunut jopa piirtopöytään saakka, mutta photosoppaaminen ei ole vaikeeta. Perusasiat tuli varmaan tässä. Vähän maskin käyttöä, layereiden kopioimista. Sitten käytiin adjustmenteista, otettiin toi kontrasti. Valittiin vähän kuvan terävyyttä lisää, lyötiin. Käytettiin black and white äsken. Ei mitään. Mä olin Tekila. Ja tää taisi olla tässä. Ja tää oli tosiaan Photoshop CS6. Ei mitään. Nähdään seuraavassa videossa. Moi!